Moi taas kaikki! Täällä Juliana jälleen. Ja mä ajattelin koota pientä infoa. Ja joo. Eli mulla on tää petsi. Niinku jossain videoissa, vaikka jossain sarjoissa. Ja mä pidän tätä sitruunana. Ja joo. Niin tää on jossain videossa sitruuna. Ja tää on siis mun lempipetsi. Ja mä pidän tätä usein sitruunana. Ja vois vähän esittää tätä. Täältä kivat silmät. Joo, ei kauhean kivat. No ihan sama. Ääpäismerkki on tuolla. Joo. Eli kiva kiehkura tossa. Joo, mä tiedän. Se on kiva kiehkura. Joo. Se olisi sitten ensi kertaan taas. Elikkä moi!